No niin, tänne. Niin, hyvä. Nää on sakset. Niin. No niin. Eläpäs vejä silleesti, hei. Mitä kalvat veikät? Hyvä. Siinä on hyvä. Mä otan sitten täältä. Niin, hyvä. Niin. Mä otan veikätä laitana. Niin. Katsotaan nyt hetki. Anna se tässä. Niin. Tansu. Tassuja. Hyvä. Hyvä. Juu, jättämä hyvä. Niin. Älä vaan tipu. Älä vaan tipu. No niin. Enää vaan tipu. Niin. Kyllä mä pitäis leikata. Kuulutti. Mä tiedän, että sä haluaisit leikkiä. Hyvä. Niin. Mä pitäis leikata, kun kuule. Lähtkö? Sakset on perältä. Niin. Mitä? No. Voit se. Mä pitäis leikata. Joo. Tiedät sä olla. Innoittavaa. Ne on molemmat mitä moniasti. Ai, sun kanssassa. Nyt pitäis tuo takapäin jalat.